Vittu, että vituttaa. Mitä mies? Tärpättiin, nyt tarvitaan tärpättiin. Mutta meillä on rapula. Henkilökunta paikalla. Vähän rapulan poika. Henkilökunta! Seksikellolla vielä. Sitten tää töötillä vielä. Hei! Leo beer. New customer! Nyt se meni vaan. Meni. Oi. Oli vähän rankkaa iltakin, joo. Semmonen päivä oli. Joo. Noniin. Vittu tässä on nyt saatana 2 vuorokautta reissattu, niin nyt ollaan täällä. Hyvä. Nyt voi ottaa jos pari ihan niinku. Mä otin mopokata heti siitä laiturilta. Ajoin tänne. Paljon maksat? 200 päivän. Joo. Ei sen enempää ei kannata kyllä maksaa. Se on hyvä kun se on siitä laiturilta, se voi palauttaa sen laiturille. Joo. Me ei tarvii sitä ihmetellä. Kyllä. Ajatellaan se kuin 5. Ainakin näitä vittuu siitä. Se oli aika floppi se sun eilinen, mentiin sinne reggae-pubiin. How many person? Kaveri vastaa sen äijän 4. Joo. Tuo oli toi Heineken seurasi sitä muijaa katon. Sanoi sille äijälle siinä reggae-pubi edessä, että 4 ihmistä tulee. Heineken ei päässytkään sitten. Vissiin vähän kännissä oli. Ollaan tää Samuola Make-liittymä ja joukko ja etsitään sen hotelliin nyt tässä näin. Se on jossain tässä kadulla, mutta ei mitään haju missä. Kaveri sanoi väärän suunnan aikaksi. Tämähän näyttääkin vähän parkkiksi. Tästä oli vähän heikompi. Kaveri sanoi eka väärän suunnan. Joo. Täällä Mitä on helvettiä? äänet. On viheltää niin perkele. No niin, helvetti sentään. Turva kiinni saa. Missä se respaa? Sitä mä en tiedä. Mut löydettiin oikea paikka kuitenkin. Makela on täällä huoneen. Vittu kun viheltää niin perkele. Se vähän viheltää jo. Sä oot vähän hiektä muuten. Ääntä saisi vähän pienemmällä, niin se olisi hyvä. Tässä on tää resepti. Can I copy? Half copy. This is my booking. Yes. Can you see? 1, 2, 3, 4, 5. Ihan kivahan tää mesta on. Täällä on tällainen perus kylähotelli. Tää näkyy vähän vuori, ei tässä kamerassa varmaan näy, kun siinä valo tulee vastaan. Ei tässä mitään. Ollaan tää viikko tää Samulla ja luulee, että tulee vähän pudoteltua aika rankasti. Excuse me? You live in Thailand? Where's the pool? After you. Missä se allas? Onks tää sellainen? Oh, pitäis olla. Where's the pool? Swimming. After a half. Yes, because the entrance. Eli ylös ja oikealle. Thank you. No se. Täällä on uima. Nyt se löytyy se uima-alas. Täällä se allas. No niin. Kyllä te vituttaa, jos aamulla haluaa mennä buulille ja kävellä 50 metriä tätä mäkeä ylös. Kyllähän se pistää vituttaa. Ymmärrän. Mut nämä on näitä ensimmäisen maailman ongelmia. Tää luki, että poolside bar. Mika mopo sammu tonne
Jonnekin ylös elää käyntiä enää. Pakko mennä tähän läheiseen baariin ottaa yksi vesi tai kola tai jotain. Ja nyt on siellä sitten. Mä oon täällä ja vittu sulla väliin. Mitäs muuta sitä opettelit? Jotain opettelin. En muista niistä. Käytiin tossa odottelee tossa tien toisella puolella, kun Make kävi suihkussa ja sitten kun tuolla Mikalla oli mopossa ongelmaa, se ei lähtenyt käyntiin enää, niin soitettiin sinne liikkeeseen, että nyt on tällainen ongelma, että voitaisko saada uusi mopo. No nehän tuli sit käymään täällä näin, niin ne otti vittu meitsin mopo, missä ei ollut mitään vikaa, ne vei sen pois, eikä sitä Mikan vikaista mopoa. Niin nyt meillä on tässä sellainen tilanne, että sieltä on nyt tulossa, Mika sai siis uuden mopon, minkä ne vei mun mopon vei, missä ei ollut mitään vikaa. Niillä kävi uudelleen hakea se Mikan mopon, missä oli vikaa, ja nyt tulossa uusi mopo tänne näin. Ja mulla on se mun mopon avain on vielä tässä, mutta mulla ei ole mopoa. On tää kyllä välillä sellaista säätämistä täällä näin. No. Tuo mopo nyt sentään käynnistyy, että toivottavasti se seuraava mopo mikä se tulee, niin on ihan sellainen mikä kulkee. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. No, tää on 3. kerros. Alaspäin! Alaspäin. Kuha tilas sen tää. Mä tulin tähän 3. vittu. No mä luulin, että me oltiin ykkösissä jo. Joo. Ja nyt hissimusa. Helmet, no? Hammerin baikki on täällä. Täällä on mun baikki. Niin siis, sillä pitäis ajat hän. On muija ajaa sillä. Eiks niin? No, siis en mä Periaatteessa. Mä en ajatellut ajaa kyllä. Sit se meni tähän niin, että sä menet Maken kyydyyn. Minne se avain jäi? Sulla oli se minuutti sitten. Mä annoin sen jollekin äsken. Sen takia mä kaivoin sen esiin. No kenelle sä annoit sen? Make! Sulla on mun avain. Onko se Nokilla se avain? Avain. Mopo. Yeah, you had the key?
Yeah. I go with Helmet. You want helmet here. Yeah. Here. Yeah. You drive this? Yeah. Okay. Eli kaikki ok. Mä menen makikyytiin. Ja Nokia ajaa tuolla. Minne me mennään? Markkinoille. Dokailee vähän. Torille ensin ja sitten mennään. Mennään torille. Käydään, se on aika pieni tori, että se on nopeasti pyöritty läpi. Ehkä siellä on joku että Ei ne saa käyntiin. kyysi on poikinut tai jotain ruuhkaa. See the horizon turn us to thousands.